Tänään selvitetään, onks mä Sims-tietäjä. Moikka vaan kaikille! Tällä videolla mä teen erilaisia Sims-testejä. Mä teen niitä testimodossa ja sitten Simsin omalla nettisivulla on omia testejä. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on tiennyt siitä, mut mä googlettelin ja sit mä päädyin siihen sivuun ja mä olin silleen, että mitä, että mä voin vaikka selvittää, että millainen vanhempi mä oon, vanhemmuuslisäristä tai että kuka Sim mä oon ja niin kun... Mitä? Miksi mä en ole tiennyt, että on tollasia? Mutta tänään me aloitetaan siis täältä testimodosta, eli nämä on joidenkin suomalaisten tekemiä testejä. Eli täällä on ekana, mitä tiedätte Simsille pelistä? Mä haluan tehdä tämän, koska mähän olen siis pelannut paljon. Oletko Sims-friikki? Kohta tiedät sen. En tiedä, olenko, mutta mä oon pelannut Simsia hirveästi, joten katsotaan, tiedäks mä siitä oikeasti mitään. Mutta aina kysytään niin paljon niin Sims-aiheisiin juttuja, joten selvitetään, että tiedäks mä Simsistä kaiken. Minä vuonna te Sims 4 julkaistiin 2014, eiks niin? Kyllä, ehkä. Ai niitä ei näytä vielä, että onko se oikein vai ei. Mikä oli pelin ensimmäinen expansion pack? Kimppapuuha, duunipäivä, kissat ja yksisarvisnorsut, pelipäivä, kissat ja koirat, kaupunkielämää. Oo, tää on vähän paha sinänsä. Mä veikkasin, että kaupunkielämää, tai mä en oo itseasiassa... Mä en ole ihan varma. Vai duunipäivä? Duunipäivä on ollut ennen kaupunkielämää. Koska mä olin kaupunkielämää lisäosaan silloin, kun se tuli, niin mä pääsin tonne Ruotsiin. Ei se mun mielestä ollut ensimmäinen. Mä olin kuin Ruotsissa pelaamassa sitä. Joten mä veikkaan, että duunipäivä. Mä en oikeastaan varma. Ketkä asuvat pelin alussa Villa Ofeliassa? Spencer, Kim, Levisit, Pankeis, Terhakaiset, Koottilat, Koirat, Kämppikset. Tää on muuten paha, koska mä en oikeasti... Mä tiedän nämä kaikki simit. Mä en tiedä, missä Pankeiksit asuvat. Tai Terhakaiset, ja siis mä en oikeesti muista, ja mä en tiedä missä on Villa Ofelia, hyvä Sims-pelaaja täällä, mä oon pelannut Simsia miljoona vuotta, mutta mä en ikin pelaa noin pelien omilla simeillä. Joten mä vaikka laitan Pancakes, koska mä en tiedä, millä tontilla asuu aaveita, kuolleiden kartanossa, aavettalossa, rustiikki residenissä, kiljuvassa laamassa, kammoisten kartanossa. Mitä nää on? Millä tontilla asuu aaveita? Miksi mä en tiedä? Kuolleiden kartanossa, aave. Kuolleiden kartana, en mä tiedä. Ui, tiedät kaikki Simsistä. Olet luultavasti Sims-fani. Mä veikkaan, että noi kaikki ei kyllä mennyt oikein, mutta siis Sims-fani, no joo, voisin sanoa niin. Mähän pelaan Simsia työkseni. Mut joo, Sims on kyllä ihan paras peli. Okei, sit mennään katsomaan lisää noit testejä. Tehdään aluksi nämä normijutut, eli kuinka paljon tiedät Sims 4 pelistä, kun tossa jotain, että mikä lisäri sulle sopisi, mut kun mulla on kaikki Sims-lisärit, niin mä en nyt tiedä, onko se vähän turhaa. Mutta joo. Eli tää on tällainen Simsin tietovisa. Älkää ottako tosissaan. Ei vaan. Tosissaan pitää ottaa. Ei vaan. No kaikki tietää, miten tää menee. Vastaat. Pälä. Okei. No niin. Voiko Simsin pelissä tehdä lapsia? Joo, voi tehdä. Ei voi tehdä. En oikein tiedä. No siis, joo. Eikö se vähän outo, jos simulaatiopelissä ei voisi tehdä lapsia? Mikä on uusi Simsinille lisäosa? Niin milloinkohan tubettajan elämä? Kumpi tuli ehkä? Kissat, koirat vai kohtikuuluisuutta? Oh my god. Mä en tiedä, etteikö te ole varma. Ottakas Amelie, Lotta. Eka oli Lotta ja Brent. Joo, kohti kuuluista tuli sen jälkeen, eiks niin? Koska Lotta ja Brent on sukupuussa, sitten Amelie tuli niiden jälkeen. Mummo. Vai oliko Amelie eka? Ei ollut. Kohti kuuluisuutta. Apua, mä en ole varma. Onko Sims kännyköille? No kännyköillä on Sims Mobile, joten joo. Ja sitten on Sims Freeplay tai sellainen. Voiko normi Sims 4 pelissä tehdä eläimiä? Joo, voi tehdä. Ei voi, koska pitää olla kissat, koirat lisäosa. Jep, se on tää alempi. Voiko Sims 4 pelata pleikalla? Kyllä. Ja sitten myös Xboxilla. Onko Sims 4 pelissä samanlainen kuin Sims 1? Joo, todellakin on. Ei, miten joku voisi sanoa, että se on samanlainen kuin Sims 1, koska se on huonolaatuinen ja ne tiivit on kamalia. Sims 4 on hyvä ja nykyaikaisempi, lol. No siis, onhan se silleen samanlainen, että siinä on niinku samat jutut, sama idea yms, mutta onhan Sims 4 niinku paremmat grafiikat ja niin, mä en tiedä, mä nyt laitan ton. Onko sulla Sims 4? On mulla, katsotaan. Onnea, tiedät Sims 4 pelistä todella hyvin, olet tainnut pelata sitä joskus. Melkein joka päivä, mut joo. Okei, täällä on joku tämmönen, mikä Sims 4 gamepackeista on kuin luotu sinulle. Mä tein nyt yhden tällaisen, eli haluatko olla hyvä vanhempi vai muuttaa koko Sims-maailmasi vampyyreiksi? Ota selvää.
mikä Sims 20 euron maksavista pelipaketeista on kuin tehty sinulle. Mitä teet viikonloppuna? Tää on hauskaa. Mökkeilen, lomailen jossain kauempana, vietän aikaa perheen kanssa, nukun päivät, käyn hieronnassa ja uin, käyn ravintolassa. Tääkin on vähän silleen, niin kuin, että se riippuu. Nytten mä oon menossa kahteen seuraavana viikonloppuun mökille, paitsi että tää video tulee, no joo, ihan sama on ollut nytten, tai sitten on menossa mökille, mä en tiedä milloin tää video tulee, mutta mökille välillä, sitten välillä olisi kiva lähteä just kauemmas, ja sitten välillä mä oon perheen kanssa, no en mä yleensä nuku, mutta hieronnassa en just oo ikin käynyt, mutta uimassa kylpylöissä on käynyt, ja ravintoloissa no joskus, mutta mä ehkä laitan mökkeille, mutta nyt kun laitan tän, niin vaan mitä tää sanoo sen ulkoilmalisassan. Mikä näistä Sims-piirteistä kuvaa sinua? Perhekeskeinen kulinaristi, ulkoilmasim, ei mikään Sims-piirteistä, mutta olen ihmisenä rento ja rauhallinen. Ei mikään, mutta olen ihmisenä seikkailunhaluinen, hyvä tai paha kautta ilkikurinen. Mä en tiedä. Ehkä laitetaan hyvä. Mitä harrastaa, telttailua ja pihapelejä, uusien kulttuurien viidakon tutkimista? Joo, mä oon täällä Suomessa tutkin viidakkoa. Joogaa, ei kuolleiden tarvitse harrastaa mitään, kotitöitä, kokkaamista, mitä harrastat? En kyllä varmana harrasta kotitöitä, mä teen niistä pakon edellä ja ruokaa. telttailu ja pihapelejä, frisbeegolf, onks, no joo. Frisbeegolf pihapeli. No, kyllä mä telttaillakin haluan nyt alkaa harrastelemaan telttailua, koska se on kyllä kivaa. Mikä on tavoitteessa? Saada yliluonnollisia kykyjä, kehittää meditaatiotaitoja, rentoutua saunassa, perustaa oma ravintola, tulla hyväksi arkeologiksi, kaivaa esiin muinaisesineitä, olla hyvä vanhempi ja pitää huolta perheestäni, löytää uusia lintulajeja ja kasvattaa yrttejä. Ei yrtin kasvatus kyllä, mutta en mä nyt mitään lintulajeja ole pongaamassa. Ja niinku ei tämmönen ole oikeassa elämässä, että saada yliluonnollisia kykyjä, vai voitko? kyllä mä rentoudun saunassa, mutta en mä meditoi. En mä halua olla ravintola. No, olla hyvä vanhempi ja pitää huolta perheestä. Ei noista oikeasti mikään muu ollut mitenkään niinku kuvaava. Mitä inhoat? Hyttysiä, lepakoita, auringonvaloa, sitä kun lapset sotkee, kireää fiilistä, pilantunutta ruokaa. Hyttysiä. Tietysti kesä, se on ihanaa, sä oot jossain mökillä, mut sit siellä on nyt hyttysiä silleen, menkää pois. Missä haluaisit asua? Keskellä metsää, vanhassa räisistyneessä kartanossa tai kolkossa linnassa, omakotitalo, sademetsä, merenrannalla, ruokakomerossa. Merenrannalla. Toi olisi oikeesti kiva. Lempiruoka, punainen ja sakea veri. Mitä? Nuotiolla paistettu makkara ja vaahtokarkit. Hyvin valmistettu gourmet-ruoka. Tuore kurkku, uudet eksoottiset ruokalajit tai kotiruoka. Mä sanon kotiruoka. Joo. Eli ulkoilma. Mene mökkilemään hyttysten keskelle. Mä laitan, että mä vihaan hyttysiä. En varmaan mene hyttysten keskelle. Mut siis mä oon nyt tänä viikonloppuna, tai siis niinku vapuuks menossa mökille, joten aika hyvä, tai siis luultavasti. Mut joo. Sitten täällä on, että mikä Sims lisäosa oli. Sitten tehdään vielä tää ja sit siirrytään niihin Simsin omiin tällaisiin visoihin. Onko sinulla lemmikkiä? Joo, on. Meillä on siis kaksi kissaa ja kani, jos joku ei tiedä. Tykkäätkö kauhuelokuvista? Kyllä ne ovat parhaita. En pidä sillä äitiä, Jonna. No en pidä, mutta kyllä äiti antaa. Käytkö usein ravintoloissa? Käyn friendien kanssa välillä mäkkärissä, joo. No siis, en mä friendien kanssa käy mäkkärissä, vaan mun poikaissa. En mä tiedä, me käydään mun kavereitten kanssa kyllä silleen muualla ravintolassa kuin mäkkärissä. Me käydään Helsingissä syömässä kyllä, mutta tässä on niinku kaksi vaihtoehtoa, joo, tai sitten että mä käyn välillä mäkkärissä, laitetaan vaan joo. Asutko maalla vai kaupungissa? Kaupunki, maa, en osaa sanoa. No eihän mä nyt sinänsä asu maalla, mutta mä voisin ehkä jopa laittaa tän, en osaa sanoa siltä väliltä, koska mä en asu missään Helsingin keskustassa. Et mä asun Espoossa ja silleen, niinku tuossa on hirveästi metsää, niin kyllä mä silleen, no ei se ole niinku maalla, mä asun metsässä. Mut joo, haluaisitko tulevaisuudessa esiintyä lavalla? Kyllä sillä lava kutsuu minua, ei minulla ole mitään lahjoja lavalle menossa. No en mä tiedä, siis tiettekö joku tubekon, niin siis joo, mut ei se kutsu mua, tiettekö te, mä oon jotenkin tosi kammonen oikeesti kaikille tollaselle. Nyt kun ei ollut tubekonia tai mitään tällaista, niin mua varmaan jännittäis jotain miljoona kertaa enemmän, niin ehkä mä laitan ei minulla ole mitään lahjoja. No kai mulla nyt jotain, mutta joo. Mikä satuhaamo haluaisi olla, vampyyri tai ihmissysi? Toivoisin olevana keiju tai haltia. Haltia?
En mä haluaisi olla keiju. Laitetaan vampyyri. Vampyyri mä voisin kyllä olla. Mikä on lempi? Herkkusi, jäätelöt ja keksit. Pidän kaikesta värikkäästä. What? No siis irtokarkeista. No eikö ne ole värikkäitä? Paitsi tällä hetkellä mulla on vaan salmiakkeja mun pussisena jäljellä. Mikä on unelmaduunisi? Haluaisin olla jotain toiminnallista. Esim. Palomieheksi kautta naiseksi tai vaikka poliisiksi. Haluaisin paikan, jossa olisi helppo olla. No en mä mitään toiminnallista kyllä jaksais paikan, jossa on helppo olla. Eli minun koti. Mä luin silleen, olet Sims 4 lisäosa. Mä olin silleen, mitä? Olet ulos syömään lisäosa. Okei, kiva tietää. Okei, sit mä siirryn niihin Sims-aiheisiin visoihin. Tai se olihan näinkin Sims-aiheisiin, mutta siis Simsin omat. No on niinku Simsinille kyselyitä. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on tiennyt, että voitte tehdä tällaisia. Mä linkkaan tämän vaikka kuvauksia, jos te haluatte mennä itse testaa näitä. Mutta täällä on niinku, että minkälainen Simsinä olet. Eli vaikka niinku peruspeli, vampyyri, vanhemmuus, viidakossa. Tässä on niinku kaikki niinku melkeinpä lisärit. Tai no ei ole kaikki, mutta siis niinku, tässä on expansion packia, game packia. Eli katsotaan, minkälainen Simsinä olet. Eli tee teistä jotain selvää. Mitä? Onko tässä joku tällainen? Tee luonnediagnoosi. Mitä? Mikä tää video on? Pakko laittaa kuulokkeet tälle. Mikä tää on? Oletko varsinainen persona? Mikä on tämä? Hallitsetko tunteitasi? Oletko romantikko? Vitsi, miksi mä en ole tiennyt tällaisia? Miten omituista pitää olla? Ota selvää. Tee luonnediagnoosit esims.com. Okei, miksi mä en ole tiennyt tällaisesta? Okei, tee testi. Ja mun mielestä on tehty tosi hyvin. Kattokaa nyt. Unelmatyöhöni kuuluu henkilökohtainen laskeutumispaikka helikopterilleni, hieman kemiaa, uusien mielenkiintoisten ihmisten tapaaminen, puskutraktorin ohjaamissa taiturointi. Uusien mielenkiintoisten ihmisten tapaaminen. Mihin seuraavista pukeutuisit mieluiten? Pukuun, piikkipantaan, sydämiin, suojakypärään. Mitä? Puku, piikkipanta, sydämiin, en mä tiedä. Mikä seuraavasti olisi mielestäsi paras peleetimispaikka? Oh my god, eikö tää vähän too much information, ei vaan. Omin käsin rakennettu kartano, oma sänky, mikä tahansa julkinen paikka. Avaruusraketti 10 kilometrin korkeudessa. Hei, laitetaan tää, koska tää olisi aika eksoottista. Avaruusraketti 10 kilsan päässä. Oliko se kilsa? Joo. Mikä on suurin asia, jonka voit elämässäsi tehdä? Rakentaa paremman maailman, pelehtiä kaikkien kanssa. Sitten tää asioita tulee. Halveksia simejä, hankkia simoleoneja. Mitä? Sytyttää asioita tuleen. Ei. Rakentaa paremman maailman. Toi on ainoa hyvä näistä. Mikä seuraavasta hymiöistä kuvaa sinua parhaiten? Hymyilevä, vihainen, lentosukon lähettäjä, uninen. En mä tiedä. Hymyilevä. Mä oon tällä hetkellä vähän uninen, koska mä sain vain yhden kupin kahvia, kun meidän kahvi loppu kesken. Mitä nämä simit miettivät juuri nyt? Ai nää. Maailma haisee, me ollaan mahtavia, rakkaus on elämän suola. Häh? Me ollaan mahtavia, koska tossa on tollanen niinku nyrkit yhteen tollanen juttu. Mikä juoma olisit? Piirtelö, raivoa kihisevä pata, suussa sulava smoothie, vesi kai, miten vaan. Suussa sulava smoothie, en mä tiedä. Mies antaa naiselle lehmäkasvin koska, jaiks. Hän rakastaa naista. Hänellä nyt vain sattuu olemaan sellainen ylimääräisenä, koska se on vähän erikoisempi kukka. Kaikkihan tietävät, että maito maistuu paremmalta suoraan lehmäkasvista lypsettynä. Mä en ole varmaa, että oliko se simsis, että sitä joo pysty lypsämään, mutta jos sä lypsit sitä, niin pystyykö niinku syödä sun simin. Ainakin jos laittaisin kakkupalan suun ja sun simminen ottaa, niin sit se lehmäkasvi syö sen simin. En mä tiedä miksi. Kaikkihan se tietää, että maito maistuu paremmalta. En mä tiedä. Minkä seuraavista haluaisit mieluiten lahjaksi? Viulun, liput oopperaan, voileivän, hotellihuoneen avaimen. Lahjaksi? No hotellihuoneen avaimen, niin olisi niinku hotellia jossain hienossa, vaikka kylpylähotellissa olisi aika kiva. Mikä näistä on kutkuttavinta? Kriitikoiden ylistyssanat, seksikäs kutitus, VIP-alue, kotiloma. Kutkuttavinta. Mitä tarkoittaa sille kutkuttavinta? VIP-alue, en mä tiedä. Sinä olet innostunut aristokraatti. Onpa outo sana. Kukapa ei haluaisi ikiomaa rakettia? No kaikkihan sellaisen haluavat. Sinä et ole pelkästään tavaran ystävä, vaan pidät kokonaisen imperiumin rakentamisen tuomasta jännityksestä. Yritysfuusiot ja kaupat sytkähdyttävät sinua enemmän kuin 1000 pelehdintää. Jos vielä satut nauttimaan elämän hienostuneimmista asioista, ne ovat vain piste elämäsi kultaisen iin päällä. Mitä?
Okei, tuossa puhutaan yrityksestä. Mullahan on yritys. Onnistui, testi tehty. Okei, siis nää vaikuttaa kivoilta. Mä joudun nyt mennä tälleen siihen edelliseen juttuun. Hei, come on, eikö me pääse siihen? Okei, sitten täällä on niinku tällaisia, että millainen kissa on sinulle täydellinen, tai mikä koira, mikä ura sopii sinulle, miten sinusta tulee kuuluisa? Mä haluan tietää, mitä hitsi, okei. Miten sinusta tulee kuuluisa? Millainen olisi unelmakeikkasi? Tähtirooli ison budjetin elokuvassa, palkkion saaminen siitä, että teen juuri sitä, mistä tykkään, esiintyminen jättifestareiden vetonaulana, oman huippumenestävän ravintolan avaaminen. Palkkion saaminen, että teen juuri sitä, mistä tykkään, koska siis, no en mä tiedä, siis eikö mä vähän niinku tee sitä? Ui jumma, täällä on striimaa videopelejä. Mitä teet mieluiten kavereiden kanssa? No, kavereiden kanssa. Katson leffoja, striimaa videopelejä, rämpittelen kitaraa, syön kuumimmissa uutuusravintolassa. No siis, niinku, en mä kavereiden kanssa striimaa, mutta silleen muuten vaan jos voisin striimaa, mutta kyllä mä niinku, me ollaan käyty just ravintolais kavereitten kanssa, niin kyllä mä otan ton niinku mieluummin. Miksi haluat tulla kuuluisaksi? Kehittääkseni taitojani ja kertoakseni ihmeellisiä tarinoita, saadakseni lisää seuraajia, tietty ei. Haluan maailman laulavan laulujen, niin mä en saa laulua. Jakaakseni reseptin muun maailman kanssa. Okei, no eli mä en voi valita tätä, enkä tätä. Eli kehittääkseni taitojen ja kertoakseni ihmeellisiä tarinoita. Ja mitä ihmeellisiä tarinoita mä kerron? No joo. Mikä olisi lempijuttusi kuuluisuudessa? Merkittävien palkintojen saaminen, nimmareiden antaminen, yleisön edessä esiintyminen, hauskat valokuvaukset. Lempijuttusi. Mä en tiedä. Yleisön edessä, ja tää on niin kaksipiippusta, koska silleen, no toi ei nyt silleen ollenkaan. Et mä mietin, että nimmareiden antaminen tai sitten tää yleisön edessä esiintyminen, koska jotenkin niin kuin mä tykkään siitä just kaikki miitit ja tällaiset, mulla on ikävä niitä. Mä ehkä laitan nimmareiden antamisen, koska niin kuin, vaikka se on silleen rankkaa, tietysti joku pari tuntia seistä ja antaa nimmareita koko ajan hymyillä valokuviin, mutta mun mielestä se antaa niin paljon, se on niin ihana nähdä teitä livenä ja tälleen, joten mä kaipaan tota niin paljon. Oi, mitä? Sinusta tulee kuulua. Vaikuttajana. Olet kuin liimautunut läppäreisiin, puhelimisi ja kaikkiin mahdollisiin somekanaviin, eikä sekään vielä riitä. Sinun kohtalonasi on jakaa maailmaasi muiden kanssa. Aiteus seuraajien edessä on ykkösprioriteettisi. Varo trolleja, niin sinusta tulee netin huippupersona tuossa tuokiossa. Siis toi on niinku aitous seuraajien edessä on ykkösprioriteettisi. Se oikeesti on. Mitä itse? Okei, no ihan superkin voi. Mitä ihmettä? Seuraavaan me voitais ottaa, mikä koira on sinulle täydellinen, koska mä haluan jossain vaiheessa koiran, niin katsotaan mikä Simsin mielestä olisi paras koirarotu. Millaiseksi kuvailisit elämäntapaasi? Työmyyrä, työ ja vapaa-aika hyvässä tasapainossa, virran vietävänä kaauksen keskellä. Mä teen oikeasti aika paljon töitä ja ei ole kyllä hyvässä tasapainossa jotenkin. En mä tiedä. Mä laitan työmyyrä. Mikä vaatekappale puuttelee sinua? Huppari, villapusero, hihaton paita, nahkatakki. No siis nahkatakki ja huppari, mut laitan nyt huppari, koska mulla on aina videoillakin melkeinpä aina silleen huppari. Missä viettäisit viikonlopun? Kotona, rannikolla, ulkona, aavikolla? Mä laitan kotona, mä oon oikeesti kunnon kotihiiri. Mikä on lempi puuhaasi? Telkkaritöllötys, rannalla kävely, uiminen, pilojen tekeminen kavereille. Rannalla kävely. Mikä olisi unelmiesi ura? Videopelien suunnittelija, eläinlääkäri, huippu-urheilija, salainen agentti. No videopelien suunnittelu voisi olla kivaa. Oh my god. Paras lemmikki minulle on sohva perunakoira. Voit lähteä kotoa tietäen, että takaisin tullessasi koirasi on juuri siinä, mihin sen jätit. Noutamisleikki onkin ihan yliarvostettua. Okei, mä en tiedä, onko toi oikeesti joku koirarotu, mutta sohva perunakoira. Mm-hmm. Me voitaisiin seuraavaksi ottaa, mikä ura sopii sinulle. Kun heräät, olosi on myötätuntoinen, melko utelias, pirullinen, kunnianhimoinen. Mä sanoisin, että väsynyt, mutta en mä tiedä. Laitetaan utelias. Mistä pidät eniten? Henkien pelastamisesta, palloilulajeista? Oh my god, mä luin ton väärin. Rukkaamisesta, mielistelystä? Joo. Mistä mä pidän eniten? En mä palloilulajeista en edes pidä. Mikä on suosikkijuomasi? Pannuhuone. Mitä? Suosikkijuomasi? Pannuhuone, suolainen laama, rauhoittava kamomilla tee. Simsmapolitan. Onko tämä niinku kosmopolitan? Mistä saat motivaatiota? Kuntoilusta, seikkailusta, keksinöistä, simoleoneista. Mä laitan kuntoilusta. Tai sen huomaat, että sitten kun menee vaikka ulos pelaa frisbeegolfiin, niin on paljon niinku jotenkin energisempiä silleen. Mikä on lempiharrastuksesi? Kodin desifioiminen. Vallankäyttö, räyhääminen, avaruusolioiden etsiminen, kuppikakkuja kaikille. Lempiharrastus. No,
No kyllä mä tykkään leipoa, mut joo. Olet yrittäjä, olet itsenäinen ja karismaattinen. Haluat olla oma pomosi. Johdat yritystäsi sillä ainoalla tavalla, joka tunnet olemalla mahtava. Mitä? Siis miksi ne on niinku näin silleen, niinku... Siis mähän oon yrittäjä. Mitä? Okei, katsotaan, mikä kissa on sinulle täydellinen, koska me tehtiin toi koiratesti, niin katsotaan. Eli tuleeko tässä nämä samat jutut? Työmyyrä, huppari. Hetkonen, laitaks mä, että mikä koira olet? Työmyyrä, huppari, kotona, rannalla kävely, videopelin suunnittelija. Paras lemmikki minulle on laiska kissa. Sinun ja kissasi välillä on yhtä syvä yhteys kuin kissasi ja sohva välillä. Olisipa kaikki yhtä yksinkertaista. Tuossa oli samat kysymykset kuin siinä koirajutussa. Eli mulla olisi tulisi joku sohvaperuna koira ja laiska kissa. Joo, okei. Okay. Sitten tehdään vielä minkälainen vanhempi sinä olet. Eli katsotaan vielä tämä tästä näin. Eli mikä on huonointa käytöstä? Sotkiminen, pureminen, rumien sanan lausiminen tai töniminen? Mikä näistä on huonointa? No siis... aika lailla pureminen ja työnneminen rumien sanoen. Tää on vähän vaikeet. Niinku, sotkeminen, se on niinku silleen, että lapsethan sitä tekee, mut silleen joku töniminen ja pureminen mun mielestä on silleen tosi paha. En tiedä kumpi on pahempi, ehkä pureminen sattuen. Mikä näistä kouluprojekteista olisi hauskin rakentaa? Robotti, raketti, Teslan muuntaja, silta. Teslan muuntaja, mikä? robotti voisi olla hauska. Minkälaisen voileivän pakkaisit eväspussiin? Maapähkinä voi hyytelöleipä, tonnikalaleipä, tähteistä kyhätty leipä, kosvishummusleipä, no näistä tonnikalaleipä vaikkapa, mutta olisiko ihan peruskinkkujuustosalaatti, kurkku. Minne menisit vapaaehtoiseksi perheesi kanssa? Soppajonoon, vanhaan kotiin, rannan siivoustalkoisiin, leivonnaismyyjäisiin. Rannan siivoustalkoot voisi olla kiva. Mikä on lempipuuhaasi aamuisin? Päiväkirjan kirjoittaminen, piirrettyjen katselu, nukkuminen, kuntoilu, nukkuminen. Tuleeko nyt joku taas, että sinulla on... Okei, okay, joo. Mä olin sille, tulee joku, että sinulla ei tule lapsia, kun olet laiska, kun mä laitan, että mä haluan nukkua. Tuloksesi rento vanhempi. Vanhemmuus on kuin elokuvan katselua. Istutaan alas, seurataan mielenkiinnolla. Tarjoat elämän välttämättömyydet, mutta uskot, että lapset oppivat elämästä parhaiten kokemalla sen itse. Rentoa meininkiä. No joo, okei. Okay, me lopetaan tää video tähän. Tuolla oli vielä jonkun verran noita testeitä. Voitte käydä itse vaikka testailla, jos teitä kiinnostaa. Mä laitan kuvaukseen linkin. Ja joo, mä toivon, että piditte tästä videosta. Muistakaa heittää peukut pystyy videolle. Tämä oli oikeasti tosi kiva. Mä tykkäsin kyllä näistä Simsin omista testeistä tosi paljon. Ne oli jotenkin todella erilaisia kivoja. Mut joo, me nähdään ensi videossa. Toivottavasti piditte videosta. Moi moi!